Kehollisuuden merkitys ideoinnissa ja päätöksenteossa on palaamassa käyttöön esimerkiksi korkeakoulussa. Ei ollut sattumaa, että UKK vei valtionpäämiesvieraansa saunaan, kun piti käsitellä hankalia asioita. Vihtominen auttoi keskittymään. Kun ihminen liikkuu, ajatus kulkee ja saa uusia muotoja. Me haastammekin kaikki Treun yksiköt ja tiimit pitämään tiimikokoukset ulkona ja liikkuen kestävän kehityksen viikolla 15. Tervemenoa metsään!